Oi, oi, millä tuntuu? Saat kori. Kato, kuka kikkailee tän ihan. Ei mennyt kori. Mä en vastaa, että ne vaan nolostuu. Aapu, sano jotain. Näytä nyt sitten. Tää on toi, jotka me tämän suoraan oman naamaan. Kattakaa tätä donkki. No niin, mä pistän nyt kiinni. Niko Jordan. Hyvä. Vitu Jero Jordan.